Moikka! Tällä videolla sä saat vähän lisää ideoita, että miten niiden tunteiden kanssa voi olla ja miten niitä voi kohdata ja työstää. Ja vähän lisää eväitä siihen tunteiden kanssa istumiseen. Sä voit aluksi ottaa mieleen tai sun kokemuspiiriin joku sellainen tunne, mikä sulla ehkä onkin jo tällä hetkellä, tai mikä sulla on vaikka tänään ollut tai tässä lähiaikoina ollut. Vähän semmoinen ikävä tunne, vähän semmoinen kurja tai vaivaava tai häiritsevä tunne. Ja aloitetaan se tunteen kanssa istuminen, niin kuin moni muukin asia on hyvä aloittaa, niin sillä maadottumisella. Eli jos tuntuu hyvältä, niin laita silmät kiinni tai kato eteen alaviistoon, mutta helpompi on, jos vaan tuntuu, että voit laittaa silmät kiinni. Ja nyt kun sä siinä oot, missä asennossa sä ootkaan, niin tunne se alusta sun kehoa vasten. Jos sä istut ja sulla on jalkapohjat maassa, niin tunne se jalkapohjat lattia tai alustaa vasten, tuoli sun kehoa vasten. Jos sä makoilet jossakin sängyllä, sohvalla, lattialla, niin tunne mitkä osat sun kehosta osuu siihen alustaan ja miten se alusta kannattelee sun. Voit vähän keskittää huomioon sun muihinkin aisteihin, kuuloaistiin, mitä sä kuulet just nyt. Ja sitten kiinnitä huomioon sun hengitykseen. Ei tarvii hengitellä mitenkään tietyllä tai erityisellä tavalla, vaan ainoastaan tarkkaile, miten just sä hengität just nyt tällä hetkellä. Ja huomaa, mitkä osat sun kehosta nousee ja mitkä laskee, kun sä hengittelet. Ja pikkuhiljaa sä voit antaa sen hengityksen syventyä. Sä voit halutessasi laskea esimerkiksi sisähengityksellä 4 ja uloshengityksellä 4 tai 5 tai pidempäänkin. Sitten hengitysten välissä pyrkii tulemaan semmoinen luonnollinen tauko. Sä voit pitää sen tauon kaikessa rauhassa ennen kuin se uusi hengitys alkaa. Ja sä voit hengittää nenän kautta sisään ja vähän puhalella suun kautta ulos. Se on usein vielä rentouttavampaa, kun päästään sen ilman tulee suun kautta ulos. Ja nyt näillä asioilla me ollaan saatu itseämme maadottumaan tähän tilanteeseen ja hetkeen. Ja nyt meidän on hyvä ottaa sitä tunnetta vastaan. No mulle saattaa käydä niin, että kun mä oikein varaan sille tunteelle, että mä en nyt just pysty, vaikka mulla tulee tosi kurja fiilis, mä en nyt just pysty tässä, kun on kaikki ihmisiä ympärilläni, tätä alkaa tässä kokemaan, mutta heti kun mä pääsen yksinään, niin sit mä annan sen tunteen tulla ja kuulostelen sitä. Ja sit voikin käydä niin, että se tunne ei tulekaan enää sitten ollenkaan niin voimakkaana sitten, kun sillä antaa luvan, että nyt mä annan sun tulla ja nyt mä tunnen sut. Mutta otetaan tähän nyt kuitenkin harjoituksen vuoksi joku tunne
annetaan sen nousta meidän mieleen ja kehoon ja kokemusmaailmaan. Ja me saadaan se joku tunne, niin lähdetään vähän tutkimaan sitä ja tutkitaan, että missä kohdassa mun keho alkaa tuntumaan, kun mä oon tämän tunteen kanssa. Mitä kehon tuntemuksia mä saan, kun mulla on tää tunne. Ja jos se tuntuu, että sun kehossa nyt tuntuu jossakin kohdassa, niin sä voit esimerkiksi laittaa ihan käden siihen kohtaan. Se saattaa usein olla tää rinta ja sydämen kohta, tai se voi olla kurkku tai joku ihan muu kohta, mutta se kohta kehosta, se voi olla vaikka sun polvi tai jalka tai käsi. Mutta se osa, mikä sun kehosta alkoi tuntumaan sen tunteen yhteydessä, niin jos siihen pystyy laittaa käden, niin sä voit laittaa siihen käden. Ja sä voit vielä syventyä siihen tunteeseen ja antaa sun mieleen nousta jonkun kuvan siihen tunteeseen liittyen. Joku mielikuva tai esine tai eläin tai symboli. Mikä vaan sulle tulee mieleen. Mulle saattaa jostakin vaikeasta tunteesta tulla vaikka sellainen kuiva, tumma möykky. Vähän niin kuin semmoinen jättikokoinen iso kuivahtanut rusina. Se voi olla joku eläin, tai se voi olla sinä lapsena. Se voi olla sinä jossain tilanteessa. Se voi olla joku muu henkilö tai hahmo. Se voi olla joku sarjakuvahahmo. Tässä ei ole mitään oikeaa tai väärää, vaan mikä sulle vaan sieltä spontaanisti nousee mieleen. Tällä kuvalla on jotakin yhteyttä sen sun tunteen kanssa. Ja kun sä työstät sitä tunnetta, niin sä voit lähteä juttelemaan tämän hahmon kanssa, mikä nousi mieleen. Jos olit sinä jossakin tilanteessa pienempänä, vaikka turvattomana tai surkeana tai onnettomana tai hätääntyneenä, tai joku muu surkea hahmo, niin sä voit vaikka ottaa sen sun kämmenelle, jos se tahtoo tulla. Tai jos sä saat sitä lähestyä tai silittää tai koskettaa sitä. Ja sä voit ottaa siihen vähän kontaktia ja katsoa, alkaisiko se vähän jutustelemaan sun kanssa. Et haluatko se kertoa jotakin tai onko sillä jotakin mielessään? Mitä se haluaa sanoa? No sitten tämmöistä keskustelua voi käydä siihen omaan tunteeseen, omasta tunteesta ilmenneen hahmon kanssa, mikä ikinä se onkaan, oli se sitten joku satuolio tai esine tai ihminen tai eläin tai sinä itse jonkun ikäisenä tai jossain tilanteessa. Sen kanssa voi jutella ja sä voit antaa sille myötätuntoa ja ymmärrystä. Ja jos se oli joku, niin kuin mulla oli vaikka se semmoinen iso, vähän kuivahtaneen rusinan oloinen juttu, niin mikä tuntuisi niin kuin tekevän hyvää sille hahmolle? Mä voisin vaikka sen rusinan ottaa mun kämmenelle ja mä voisin lähettää sille vaikka jotakin lämmintä väriä, valoa, semmoista kellan oranssia ja vähän lämmitellä sitä siinä värin hehkussa. Tai joku voi laittaa jonkun viitan tai jonkun pehmeän jonkun hartioille tai kietoa siihen tai pumpuliin ja mikä väri tuntuisi tekevän
hyvää sille. Eli näitä voi tehdä ihan omassa tahdissa, että voi keskustella, jos alkaa syntyä keskustelua ja vähän koittaa ymmärtää ja kuulostella. Ja sitten voi miettiä, että mitä hyvää mä voisin tehdä tuolle hahmolle, mikä mulle tässä nyt tuli mieleen. Ja näiden kanssa voi työskentellä niin pitkään kuin siltä tuntuu ja voi itse keksiä erilaisia muita juttuja. Ja sitten kun alkaa lopettelee sen tunteen kanssa istumisen, niin sitten voi esimerkiksi vielä se kohta kehossa, missä se tunne sulla sillä kertaa tuntui, tai mikä kehon osa sulla alkoi tuntumaan, kun sä annoit sen tunteen vähän tulla. Niin sä voit sille kohdalle kehoa lähettää jotakin hyvää. Jos se oli vaikka sun rinnassa, niin sä voit sille vaikka lähettää joko jotain ominaisuuksia, vaikka lämpöä tai myötätuntoa tai ystävällisyyttä. Tai sitten niitä värejä. Vaaleanpunaista, vihreätä, kaunista sinistä, keltaista, lämmintä oranssia. Mikä tuntuisi hyvälle, että just sille kohdalle sun kehossa. Sä voit lopuksi lähettää sille sitä hyvää oloa ja lämpöä ja myötätuntoa. Ja siinäkin sä voit olla niin kauan, kuin susta hyvältä tuntuu. Ja sitten kun susta tuntuu, että no nyt oli tällä kerralla, nyt on mun tunteen kanssa ihan tarpeeksi tässä oltu yhdessä, niin sä voit alkaa palailemaan ja vähän liikuttelee sun vaikka varpaita tai sormia ja käsiä ja jalkoja tai pyörittelee päätä ja vähän taas hengittelee syvää ja voi myös koskea omia ääriviivojaan, vähän silitellä itteensä eri puolilta kehoa ja sitten hiljalleen taas availla silmiä ja palailla siihen tilaan, missä sä oot. Ja tää on yksi tapa, mitä sä voit tehdä niiden tunteiden kanssa ja monesti me joudutaan tai saadaan itse antaa itsellemme se myötätunto ja lämpö, mikä meillä on ehkä joissain tilanteissa jäänyt saamatta, jolloin me oltaisiin sitä tarvittu. Ja meillä on se kyky, että meissä on sellainen se tarkkailijan taso, sellainen vähän korkeampi taso, joka pystyy auttamaan sitä meidän puolta, joka on jäänyt ilman sellaisia hyviä ja lämpimiä kokemuksia ehkä jossain tilanteessa.